Hyvää perjantai-aamua, hyvä kuulijani. Roomalaiskirjeen 12. luvun alussa apostoli Paavali kirjoittaa. Jumala armahtaa teitä, veljet ja sisaret. Siksi kehotan teitä, antakaa itsenne eläväksi ja pyhäksi uhriksi, joka miellyttää Jumalaa. Tämä on järkevä tapa palvella Jumalaa. Älkää mukautuko nykymaailman menoon, vaan muuttukaa sisäisesti – Alkakaa ajatella uudella tavalla niin, että osaatte arvioida, mitä Jumala tahtoo. Silloin te tiedätte, mikä on hyvää, Jumalan mielenmukaista ja täydellistä. Tämä oli vuoden 2020 Uuden Testamentin käännös. Olemme tämän viikon aamuhartauksissa pohdiskelleet merkityksellisen elämän löytämistä Jeesuksen seuraina. Paavali kehottaa antamaan itsemme kokonaan Jumalalle ja miksipä emme niin tekisi. Kun annamme itsemme Jumalalle, elämämme ei mene hukkaan ja saamme tulla siksi, miksi hyvä Jumala on meidät tarkoittanut. Äskeinen raamatun kohta alkaa sanoilla, Jumala armahtaa teitä. Tämä on tärkeää, sillä ikävä kyllä me emme pääse kokonaan eroon syntisestä itsekkäästä vanhasta minästämme me poikkeamme Jeesuksen seuraajinakin joka päivä Jumalan tahdosta ajatuksin, sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Meillä on syntisyys ihan perimässä, syntymästämme saakka olemme hukassa ja tarvitsemme Jumalan armoa. Ilman armoa ei mistään tulisi mitään. Tilanteemme olisi toivoton, niin iankaikkisuuden kuin myös Jumalan suunnitelman toteutumisen suhteen täällä maan päällä. Onneksi voimme joka päivä sulkeutua Jumalan armoon Jeesuksen sovitustyön tähden ja elää uutta hengen elämää ihan konkreettisesti. Tämä uusi elämä ei ole meistä lähtöisin, vaan sekin on Jumalan teko. Mikä vapauttava tieto! Filippiläiskirjan toisen luvun mukaan Jumala vaikuttaa jopa omiensa tahtomiseen ja tekemiseen niin, että hänen hyvä suunnitelmansa toteutuu. Jeesus sanoo, minun ikeeni on hyvä kantaa ja minun kuormani on kevyt. Jumalan valtakunta ei ole sääntöjen ja rajoitusten noudattamista, vaan vanhurskautta, iloa ja rauhaa pyhässä hengessä, kuten Paavali opettaa roomalaiskirjeen luvussa 15. Hyvä kuulijani, käydään tähänkin uuteen päivään luottavaisin ja kiitollisin mielin, leväten armon varassa. Saamme jatkaa Jumalan suunnitelmaa etsien ja askel askeleelta sitä elämässämme toteuttaen juuri sellaisina kuin olemme. Hän tuntee meidät ja rakastaa meitä. Saamme elää rikasta, Merkityksellistä ihmisen elämää iloinen ja suruineen näytti miltä näytti. Ja Herra Jeesus Kristus itse kulkee kanssamme perille asti, niin kuin Hän on luvannut.